Keskustella suurin piirtein siinä rapaisessa umpissa. Anna koiralle pitkä talo, niin se saa tulla mielessä. Meillä on tällä. Laittaa vähän lyhyempi talo, niin kuin helpompi sitä haluaa. Oliko täällä jotain välivuotta? Se on piratoi niitä uusia poikia. Tää on semmonen vähän... Pyörittelee vaan sillä koiralla saada mahdollisimman pitkälle. Mutta kuten me neuvotaan täällä, mitä pitää tehdä. Sun ei tarvitse tehdä päästä kiinni. Jos se koira sotkeutuu siihen, niin ei minkäs ikäinen? No niin, mitä koiria? Joo, se ei elä niin kuin missään. Joo. Minkälaisessa paikassa asuu? Aina tuota kovittaa. Tässä on hienoja. Tässä olet harrastanut. Joo, okei. Kyllä se on palkkaa. Joo. Mutta niin, joo. Oletko huomannut, että reagoisi voimaan tai joo. Väännän sormuun. Heti kaikki. Me leikittiin tässä, yrität sä pysyä siellä. Kopsahti ottaa. Voi että. Se ei peli meitä haittaa. Ei haittaakaan. Joo. Hyvä. Kone. Au. Ja lisää. Mies julkinen ja ammatti. Vieläkö? Sasa, se ei pane kävelemään. Kyllä se päästi.
luonnolliseksi ja vielä rauhallisella vedolla liikkeelle. Näin niin. Ei Tommi, ui. Meillä on vuorossa puolella. Oikealle päin siellä näkyy se siellä. Sehän tuli vähän viiveellä. Tuliko vähän viiveellä? Tuliko? Tuliko kutsusta luokse? Haluatko se tuoda? Hyvä. Peruttele vähän tuonne taaksepäin. Kutsu! Riimi, tule! Sitten jotta vähän riittää. Takaisin. Tässäkin pitkät ollut uskoa. Se saa katsoa tuolla larilla, jos se haluaa mutta ei ole. Hyvä. Sitten voitte palata takaisin siihen tynnyrille. Katsokaa, että mikä se on. Ei ole mitään. Sitten voimme lähteä kymmeneen vuoteen. Reka istumaan, niin mä avaan luukun täältä. Luukun, niin nää. Katsotaan sitä kurkkaa. Sieltä sisään. Siinä on
Me istumme. Kurkkaa päällä. No. Sitten sä laitetaan Täältä täällä. Siellä on myös näin. Näin. Onko kunnossa? Ja sinne piiloon. Täällä on myrsky. Ei sillä raateluääni kuulu. Onko pipa tallessa? Mutta istumaan niin jätän tosiaan vauhtia. Istumaan ettei tippu. Kannattaa istua. Noin. Noin, niin jätän tää vauhtia istumaan. Jätän tää kyytiä. Oota, eikö sulla ilma? Oota, isä on. Noin, nyt siinä istutaan. Mitä riippuu? Se oli aikaisemmin se oli niinku sen jälkeen kun mä tipahtin, se otti, mä pysyin siellä hyvissä silloin. Sitten loppukävellä se Otapa pari askelta väliä. Lelulaatikko. Siinä nyt. Selvä. Nyt voidaan ruveta panna ja sitten ruvetaan leikata. Vitsi kuin hauska. Jaha. Et sinä ainakaan tämän testin aikana hirveän paljon muuttu. Joo, se on ihan sama koira pois lähtiistäkin. Tuliko sulle itselle ylläreitä tuossa? No, ei, siitä tuli se pimeä huone ehkä, että äkkiä tuli minun luokse. Joo, se siellä tuolla tepsutteli ihan. Se oli vähän... se on just, että tuossa pimeässä huoneessa, kun sehän on toimintakyvyn koiran rohkeuden yksi erikoiskoira, niin siellä ei ole uhkaa. Niin sillä ei ollut mitään hätää. Sitten tuo kelkka taas, mikä oli tommonen ihmisen muotoinen mörkö, niin siinä se sitten oli vähän vaikeampaa se olo, mutta ei siinä selvittelihän se kaikki. Tuhanteen sivumalle. Niin. Mutta jos lähdetään tätä kaavaketta menemään täältä häntäpäästä, niin laukauksissa ei ollut mitään. Koira on ihan laukausvarma. Samoin luoksepäästävyydessä ei mitään ongelmia. Hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin joka tilanteessa, mitä tässä testin tulosta. Ei jäänyt kantaan kautta. Kovuus kautta pehmeys, sen koiran muisti, miten se näitä muistaa näitä asioita, niin kyllähän se pikkasen muistelee. Siinä on hieman enemmän sitä pehmeyttä kuin kovuutta, mutta tämä ei haittaa normaalielämässä. Arvosanana tässä kaavakkeella +1, hieman pehmeä. Temperamentti, mielen vilkkaus, reaktioiden oikea-aikaisuus, oikea suuntaisuus näihin ärsykkeisiin, mitä tässä testin aikana tapahtuu, niin
siinä oli pikkasen semmoista hajantumista, että se ei ollut, aina ei ollut ajatus mukana ennen kuin jalatkin kerkisi olla mukana. Se on näillä näytöillä +2 kohtuullisen vilkas. Hermoissa ei mitään ongelmaa. Se nyt näyttää, että se sinkoilee joka paikkaan, mutta sillä on ihan hyvät arjen hermot. Pikkasen se kerää kuormaa tässä pään päälle, mutta pystyy myös sitten purkamaan sen, missä ei tarvitse lisää aikoja eikä muita. Eli tämä terminä +1a, hieman rauhaton, kuvaa aika hyvin tuon olemusta. Taisteluhalu, halu käyttää leukoja ja lihaksistoa ja vastustaa leikissä, niin on sillä sitä moottoria siinä, mutta sekin on vähän, että sehän oli niin kuin sorvi keppiä kohtaan, että se pikkusen oli se ote semmoinen hapuileva ja se keppi pyöri siinä ja sitten kun mä uskasin sitä, niin silloin löysin se, mutta onneksi setti uudelleen, että sillä on sitä leikkimieltä kuitenkin on ja se on opetettavissa oleva suuri, että sitä voi vahvistaa sitä leikkimieltä. Eli näillä näytöillä +2b, kohtuullisen pieni. Puolustushalu, mitä se puolustaa, pienintä mahdollista laumaa, eli tässä tapauksessa itseä ja sinua, niin halua oli, mutta kykyjä ei ihan niinkään, että hyökkäjä pääsi tulemaan aika lähelle ennen kuin sitten alkoi se oikea vastustaminen sitä hyökkäjää kohtaan. Mutta näillä näytöillä kuitenkin plussan puolella pieni, että jos se aloittaisi isompia arvosanoja, niin sen olisi pitänyt aloittaa tavallaan se sinun puolustaminen aikaisemmin, eikä sitten vetäytyä sinne taakse. Terävyys, miten se puolustaa itseensä yksin jätettynä tuonne seinälle, niin siinä oli sama juttu, että sieltä sitten, kun mä olin ihan alle metrin päässä, niin sittenhän se paukasi ihan oikeasti minua kohti, mutta sitä sai kaivaa sieltä, että se aloitti suhteellisen myöhään sen. Mutta tässä on tärkeintä se, että se on rehellinen koira, että kun mä muutuin ystävälliseksi, niin koira oli kaveri kanssa. Eli +1a, pieni, ilman jäljellä jäävää hyökkäysarvoa. Toimintakyky, kaikkinensa erikoiskokeena tosiaan toi kelkka ja pimeä. Kelkassa oli sitä uhkaa mukana, pimeässä ei. Pimeässä ei ollut mitään ongelmaa, mennä höpsöteltiin, pikkusen oli ajatus välillä hukassa, että eikä nenä ollut auki. Että piti ottaa pikkasen aina vauhtia, mutta että ei se sitten pysähtynyt mihinkään. Sitten kelkalla piti antaa pikkasen apuja, että saatiin se. Se oli ensin hyvin lähellä, mutta sitten kun iski se, että en taida uskaltaa kuitenkaan, niin sitten tarvittiin vähän pyörittelyä siinä. Ei se mitään. Plussan puolella +1b, kohtuullisen pieni. Ja tämä kaavake myös pisteettää tämän asian. Pisteet ei elätä sinänsä, mutta kannattaa katsoa näitä ruksien paikkoja, mitä me halutaan tästä koirasta kertoa. Mutta kun pisteitäkin kertyy plussapuolelle 155 ja mitään ei oteta pois, niin tämä on tälle rodulle, tämä on otettu viralliseksi testiksi, niin hyväksytty ja ainutkertainen kokemus.